Hei, ja tervetuloa taas Vallen pariin pitkästä aikaa. Minä ajattelin, että pelataan tämä peli nyt loppuun joskus, että ei jää ikuisesti kummittelemaan sinne, että se on kesken. Olikohan se viimeksi 11 osa, sekin julkaistiin aika myöhässä, mutta peli alkaa loppua, kuten huomaatte, tämä on oikeastaan viimeinen tällainen virallinen taso. Täällä on jotain tällaisia ekstra tasoja, kuten tämä ja muita, että pelataan niitä vaikka sitten seuraavassa jaksossa. Mutta jos tämän jakson aiheena olisi nyt sitten tämä epilogi, viimeksi siis tultiin maahan ja nyt sitten vielä tällainen kertaus tai mikä tämä nyt onkaan, mennään siitä pelaamaan. Siellä porukka tulee ulos Axiomista ja näköjään kapteenilla tuo kenkä jalassa. Oho. Mä en tiedä, minkälainen tämä äänenlaatu nyt sitten on, että kyllä se varmaan ihan ok on, koska minulla on nyt tämä headsetin mikrofoni päällä. Kyllä, juuri näin. Että kun muuten sitten, jos minä käyttäisin tätä Blue Snowballia, niin siitä nyt kuuluu sellainen humina. En ole vielä keksinyt siihen ratkaisua. Mutta tällä saadaan nyt sitten ihan huminatonta videota aikaan. Joo, ei ole vielä ohi. Eli Go 4 ja Stewardit ovat vieläkin työskentelemässä täällä direktiivin alla. Ja niitä täytyy varastaa kasvia, neutralisoida kaikki. No, Rogue Robot, mikä se on suomeksi. Mennäänpäs katsomaan, mitä Maulle kuuluu ja ihmisille, että niitä saadaan sitten lisätietoja, onnea. Noniin, OK-ta vaan tästä. Mitenkö sitä ohjattiin? En ole, oho, heti törmättiin, en ole pitkään aikaan pelannut tätä peliä. Todella pitkään aikaa. Joo, ehdottomasti mennään hakemaan kasvi takaisin. No niin. Hurry up. Näin me teemme. Jossain jaksossahan tämä on ennenkin näkynyt. Täällä oltiin kai sitten Eevaa jahtaamassa silloin. Mutta nyt ollaan tällaisessa tilanteessa. Tämä on oikeastaan aika pitkään ollut tämä Valle Korsulta ei vielä käynnissä, koska se sarja alkoi silloin, olikohan se marraskuussa 2015. Niin, se on ollut sitten sen verran. En ala laskea tässä, koska täytyy keskittyä. No joko sillä voisit nyt vähän hiljentää Go 4. Saataisiin tämä kasvi kiinni. Öljyä täytyy varoa. Tai ei siitä haittaa tulee, jos siihen osuu. Muuta kuin, että Valle hiljenee vähän. Oho, nyt saavutettiin Mo. Siinä oli ensimmäinen kasvi. Hei! Noniin, ensimmäinen kasvi löytyi. Sitten mennään tänne näin. Pitääkös täälläkin löytää kasvi? Missäs nyt ollaan? Ollaan täällä Shipyardin. Olikohan se nimi Shipyard? Kai se oli. Pitää tuota nuo Stewardsit. Aloitetaan tästä ensimmäinen. Pitää sitten heittää. Mutta no, että tämä lähtisi tästä. Pitää aloittaa sitten kun Ei osaa pitkän tauon jälkeen. Okei, täällä tulee lisää porukkaa. Tuolla on tuo vähän epäilyttävän näköisenä. Mulla ei tarvitse mitään heitettävää sille, mutta noin. Tuo on räjähtävääkin. Saatavilla. Käyttääkö tuosta masinaa? Se varmaan muuten käyttää. Ei, se ei huomannut minua vielä. Noniin. Loistavaa. Oliko täällä laserpiste? Hei, se on suljettu, ei reilua.
Mä en voi ladata laserki. Missäs täällä vielä on? Tuolla on yksi. Saanko heitettyä tuon? Veikkaan, että ei onnistu. Ehkä minä suosiolla vain teen sellaisen tempun, että minä taas laaseroin sitä. Meneekö? Ei. Pitää mennä hieman lähemmäksi. Nyt menee ihan ohi. Mutta loppuu laaseri. No niin. Hyvä. No niin, se oli ilmeisesti siinä. Minun piti tuhota vain ne botit, eli ei kasvia ollut ilmeisesti tässä. No niin. Jatketaan eteenpäin. No niin taas. Taas Gonelia vei kasvin. Kylläpä sitä nyt ollaan direktiivien mukaisia. No niin. Missä sulla tällä kertaa? Ollaan Workdayn paikassa. Mä en tiedä sanoinko mä en siinä aikaisemmin Valle-sarjassa nämä tasojen nimet typerästi. Workdow-tyyliin, mutta... Pitää mennä sitten samaa vauhtia niin, että ettei saada ikinä kiinni. Tämä on tästä ympyrää juoksua, että... Koko ajan vain mennään samaa reittiä. Eikä saada ikinä kiinni. Noni, nyt saatiin kiinni. Okei. Wowi. Sitten... Mennään tästä toiseen, missä pitää ilmeisesti niitä botteja tuhota. Tämä menee koko ajan vaikeammaksi, nimittäin tämä kolmas sitten. Tämä on siis toinen, mutta se kolmas oli aika vaikea. Että ei mikään kauhean helppo tapaus ollut. Tämä ehkä parempi hoitaa vain tällä pelillä. Tässä täytyy olla varovainen, koska silloin siellä räjähtävä kuutio. Niin, minun mielestä se hoituu näin, että se sitten heittää sen tuosta. Ei tullut tarkka kontrollien kanssa. Vähän voi mennä tänne. Ei tullut hyvin tarkka tässä näin, niin... Se on vähän tällaista säätöä, mutta... Mitä? Siitä mä toimin. Joku mennä vielä tänne päin. Jotenkin näin se oli. Stop. Noin. Tää on ilmeisesti aika helppoa tämä loppu. Täytyy vain... tuohon tänne vähän tyyliin. Siinä on vain yksi tuollainen hankalampi kohta. Täällä on muuten räjähdekuutio täällä, mutta... siitä ei ole sen suurempaa ongelmaa. Portaita ilmeisesti ylös, jos osaisi mennä. Noin. Täällä on sitten vielä pari kappaletta näitä botteja. Oliko se siinä? Kyllä. Täytyy valmistua siihen vaikeaan, mutta siis valmistautua siihen vaikeaan kohtaan. Se tulee kohta, mutta ei vielä onneksi. Mä en tiedä, miten mä selviän siitä, mutta... Taasko se Gonelia? Ei, kasvi. Niin se on tosiaan täällä näin. Tämä oli mielestäni se Eve-pursuit. Paikka. Niin täällä sitten kohta pitää niitä botteja tuhota. En tiedä, mitä siitä tulee. Mutta yritetään. Ensin nyt jahdataan tätä Gonelia, niin minun pitää mennä tietysti täältä. Minä ei voi mennä noihin stoppeihin, koska siitä tulee pieni oikosulku. Wrong way. Eihän ole. Stop.
Stop. Giving up. Se oli yksi sellainen hauska musiikki. En tiedä, oletteko kuulet. No. Taas tämä on tätä ympyrää juoksua. Ei, nyt meni huonosti. Uusi yritys. Noni. Kuinka monta kertaa tätä nyt pitää mennä sitten? Sade taas täysi vauhti. Hei, eikös tämä nyt jo alkaisi riittää? Kyllä saa mennä vain samaa reittiä uudestaan. Nyt pitää valmistautua siihen vaikeaan kohtaan. Kyllä kai sitä jotenkin selvitä. Noniin. Hyvä. Siellä on kasvi. No niin. Peli jatkuu. Näin. Nyt tulee se kohta. Katsotaan, onko se niin vaikea kuin minä muistelen. Tuolla... Tämä täytyy ilmeisesti heittää tällä. Uskoakseni. Noni. Pitäisiköhän meidän... Tämä botti hoituu varmaan tällä. Kyllä. Lähdetään varovasti liikkeelle. Pitäisiköhän meidän sitten... Tässä oli se huono puoli, että jos feilaa, niin joutuu tekemään alusta. Minä en tykkää siitä oikein. Tuolla on tuota noin yksi. Täällä on muutama. Ei älä heitä sitä. Noniin. Se on ongelma tässä, kun tässä on tämä... nämä räjähtävät kuutiot. Ongelma. No nyt täällä ollaan heti jo sitten ongelmissa. Se ei nyt oikein toimi näin. Tässä täytyy toimia nopeasti, se on tässä varmaan... avain voittoon. Veikkaisin, eli... Ennen kuin sieltä tulee ne botit, niin pitää heti juosta. Pitää heti juosta. Koska muuten... olet ongelmissa. Eli tässä ei pidä jäädä epäröimään. Eli se on itse asiassa väärä taktiikka. Jäädä epäröimään siihen. Kyllä. Se on siinä se juttu, että... ei saa jäädä epäröimään. Because that's not a nice idea. Good idea. Nopea toiminta. Taas kerran, eli heti. Koska ne yrittävät hakeutua sinne räjähtävien kuutioiden luokse. Mutta kun minähän en sitä halua. Okei, se feilasi siinä. Kiva juttu. Hei nyt äkkiä, älä sinä. Tuo on se ongelma. Mitäköhän se tehdään? En tiedä kuinka pitkä jakso tästä tulee. Nyt mä feilasin heti tuossa. Juu. Pääsisin nyt tästä kohdasta eroon. Noniin, te ette ole menossa sinne. Sinä et ole menossa sinne. Ei, nyt se pääsi heti. Pitäisikö tehdä niin, että nopeutetaan siihen asti? Tehdään näin. Mä en tiedä, miten tämä tulee onnistumaan. Ei varmaan kauhean hyvin, että... Juu, nopeutetaan tästä. No niin, nyt selvittiin siitä. Ei tarvinnutkaan nopeuttaa. Mutta tuota...
nyt pientä varovaisuutta on hyvä ottaa mukaan. Varovaisuutta matkaan, niin kaikki onnistuu. Noin, oliko se siinä? No niin, yes. Tuo on siis taas sellainen kohta, että ei tee mieli pelata uudestaan tätä. Mä en oikein tykkää tuollaisesta. No niin, mitä sitten tapahtuu? Voi ei! Se kuostaa ihan siltä, kun se sanoisi. Voi ei! Okei, laitetaan kasvi sinne maahan. No niin, vähän kasataan siihen multaa ja... Eeva lentää. Otti Valle mukaan. The end. Selvä. Siitä tuleekin vähän pisteitä. Ihan vähän pisteitä. Ei ole tarvitse varmaan kokonaan kelata, kyllä ensin ne tulevat sitten. Joo. Eli tilanne on sitten se, että nyt on pelattu Vallen pääosa loppuun. Erikoisjuttuja kyllä vielä riittää, että näistä tulee varmaan muutama jakso vielä, mutta... Veikkasin, että sitten viikon päästä taas jatketaan Vallea. Pelataan tämän tyylisiä kenttiä, tai mitä ne nyt ovatkaan nimeltä. Joten jatketaan myöhemmin sitten taas videoilla. Hei hei!